Moikka! Ajattelin nyt kuvata vähän jatkoa tuolle edelliselle Ilves-tarinalle, koska tossa tuli taas vastaan aikamoinen tilanne, minkä mielelläni jakaisin vähän isommallekin yleisölle. Eli tossa yksi ilta satuin istuskelemaan tässä kotisohvalla ja olin Tiiraa syöttämässä havaintoja. Nyt kuului joku aika mielenkiintoinen ääni, että olikohan peuran varoitusääni, kuului tähän sisälle sohvalle. Ja äkkiä sitten ylös ja menin keittiöön ja saman tien huomasin, että siellähän on peuralauma meillä takanurmikolla. Ja heti lauman eleestä huomasi, että nyt on peto jossain. Tiivis kasa, hyvin säikkyjä, tarkkaavaisia ja jatkuvaa varottelua. Ja saman tien sitten sanoin Mimalle, että hei, nyt katsotaan kaikki ikkunat läpi ulospäin, että näkyykö Ilvestä jossain, että nyt on todennäköisesti lähellä. Sisältä ei nähty mitään, niin onneksi oli pöydällä valmiina Swarovski uusinta lämpökamerateknologiaa ja hyppäsin pihalle tuosta takaovesta. Peurat oli jatkanut just tuohon vähän metän puolelle ja käveli pihalle lämpärin kanssa ja lähes saman tien kuului, että lehtopöllö varottelee tuossa meillä pihan nurkalla ja siitä sitten lämpökamera silmälle ja totesi, että oho, yllätys yllätys, tutut Ilves-pennut oli taas asialla, eli pannotettu helmipentu ja sitten tää Heikki, josta Heikistä oli aikaisempi video tosiaan, missä kuvasin tätä kuuvalossa, niin hyvin luottavaisin mieli oli pennut siinä sitten tuossa meillä pihan nurkalla ja niistä tuli sanotaan kivoja kuvia, mutta tällä kertaa kun valo riitti ja ne oli lähellä, niin pyrin myös videoimaan, jotta saa myös äänimaailmaa näytille kuuluviin. Siinä kun lehtopöllö varoitteli ja näin, niin se oli hauska, kun sai sekä lehtopöllön että ilvekset näkyviin lämpökameralla. Ja pari kertaa mä näin, kun se lehtopöllö syöksähti siitä niiden ilvesten yli. Siitä ei valitettavasti tullut tarkempaa kuvaa tai videota, mutta upea tilanne pääsi katsomaan, kun ne siirtyi. Eli useampaan otteeseen pistivät maateen ja nukkumaan ja sitten upea tilanne taas kerran. Pistetään tähän loppuun vähän pidemmät videot pyörimään, missä näkee kuinka viime kesäiset Ilveksen pennut elelee tossa ja nauttii elämästään sen suuremmin stressaamatta. Tämmönen upea luontokokemus taas tällä kertaa.